No mulla oli, mä kävin tehtaanpuiston yhteiskoulua Helsingissä, Etelä-Helsingissä, joka oli yksityiskoulu, kun siihen aikaan kaikki oppikoulut tuppas olemaan. Pääsin jopa lukioon ja ylioppilaaksi vuonna 1973 kyseisestä koulusta. Siellä oli aika paljon opettajia, joita voisi tässä nyt listata, koska mä tykkäsin koulunkäynnistä. Musta siellä oli hauskaa, meillä oli hyviä kavereita, hyviä opettajia, saattoi olla huonojakin, mutta kuitenkin päätellen siitä, että suuri osa kavereista dropoutteja ei ollut ja suuri osa kavereista pääsi ylioppilaaksi nyt ihan kohtuullista aineistoa. Ja mä voisin tässä oikeastaan, niin kun, jos pitää yksi mainita, nyt oli monta, mä voisin ottaa historian, luonnontieteet tai saksan kielen. Ja ruotsin vähän niin kuin hangouttina siihen, mutta mä otan sen saksan, koska meillä oli Seppo Louhivaara meidän saksan kielen opettajana, joka oli tekemässä. Silloin siirryttiin tähän uusmuotoiseen ylioppilaskirjoitukseen, joka sisälsi esseen. Ja me oltiin ensimmäinen, jos ei nyt ensimmäinen, niin toinen ylioppilasvuosiluokka, joka joutui tämän uusmuotoisen tekemään. Se oli suuri haaste tietysti kaikille, koska joutui ajattelemaan omilla aivoillaan. Ja Seppo Louhivaara oli tekemässä tätä oppikirjaa, ensimmäistä saksan kielen uusmuotoista oppikirjaa. Ja sehän antoi meille niin sanotun kilpailuedun, koska meillä oli niin kuin asiantuntija, joka oli tehnyt sen kirjan, ties mihin sillä pyritään. Ja mä tykkäsin saksan kielen opiskelusta tosi paljon ja ei tarvinnut niin kuin kauhistua epäsäännöllisten verbien edessä. Kirjoitin laudaattorin saksasta. Voisin sanoa, että tämä ei perustu millään muotoa niin kuin mun kapasiteettiin, vaan opettajani erinomaisiin kykyihin niin kuin tuoda ihmisistä irti se, mikä niistä on saatavissa. Tämän seurauksena niin mä oon innostunut kielistä muutenkin ja puhun viittä kieltä tällä hetkellä. Ja tyttäretkin puhuu useita kieliä ja nuoremmasta tyttärestä tuli vielä kaupantekijä ja siksi viittomakielen tulkki. Että tässä on niin kuin täys paketti ja siitä Sepolle kiitos.